Se olisi maaliskuun viimeinen päivä ja pihalla on hirvittävä lumimyrsky. On välytyä lumimyrsky. Kesästä asti ollut tuo Kiinan mönkiä hajalla. Se ei starttaa ollenkaan ja ei ole ollut inspiraatiota oikein sitä tutkia, mutta nyt olisi hyvä aikaa katsoa niin. Tämmönen konnichiwa mönki. Ni hao mönki. Sen on joku, mä ostin sen kaaren kaljalaatikon hinnalla, eli mä maksoin sitä 50. Mutta täällä on kaikki johdot teurastettu, tämä on aivan, tämä on ihan kamala näiden johtojen osalta. Ja se on toiminut startista hyvin, se on ihan soiva peli. Mutta nyt se ei startista tarttaa. Se aluksi teki sellaista, että siinä oli vain joku kosketushäiriö, kun vähän heilutteli, niin se lähti. Että mä tutkin tuolta penkin alta, kuinka ne johdot menee tartille, koita vetää sinne suoraan virtaa, jos se tuota. Ja vedän sinne uudet johdot ja napin sitten, jos tuota mä saan sen sieltä pelaamaan. Se oli vähän hankala mitata. Mä oon noita johtoja osaa purkinut ja yrittänyt yleismittarilla vähän tutkia. Akus oli hyvä virta, kyllä akus oli jännitettä hyvin. Mä vähän purkaalen sitä ja katsotaan löytyykö vika siitä. Mä raasin siitä mitä oli raasittavaa ja seurasin tuolta starttimoottorilta johtosarjaa. Tässä on jonkinmoinen kytkentä solenoiri, mistä menee päävirran syöttö. Sitten sinne nuo navat, isot navat, kun löi yhteen, niin se starttasi heti. Ja tähän ei tule kuin kiintiä maa ja sitten ohjausvirta. Eli sinne ei tule ohjausvirtaa. Mä tein tuohon hyppijohdon vain, kun tää on kaikki maajohdot on vihreitä, niin mä tuonne plussahan tein hyppijohdon. Ja se lähti jo äsken käyntiinkin, kun mä en vain muuta kuin näyttänyt sille vähän tarttia. Mutta se kävi kumminkin. Eli se on ohjausvirran puute nyt sinne. Mutta sitä mä nyt en sitten tiedä, että tuota mistä mä lähden sinne, kun mä tähän uutta ohjausvirtaa. No, ei se nyt lähde enää käyntiin. Mä olisin halunnut, että se olisi vielä hetken käynyt. Mutta niin, nyt täytyy sitten vain mettästää sinne, että tuota pitäis löytää tuon tarttinapin johto ja panna sinne nyt vain uusi virran syöttö sitten. Se on jostakin väliltä poikki. Mun mielestä mä silloin mittaan, että tuo katkaa asia toimii, että se ei oo siitä kiinni. Oi vitsi, kun se nyt kävi jo hetken. Ei se nyt toki tarvitse lähteä ajelemaan. Mä vähän tutkin nyt, että mitä mä sieltä keksisin. Kyllä se vika löytyy. Tässä on ollut, tämä on virtalukon johtosarja tämä. Tästä on virtalukko. Lähten tinoksista irti ja mä oon tehnyt tämän patentin. Tämä on erittäin hieno kytkentä. Niin mä oon tehnyt vain niin, että virrat on aina päällä. Mä oon nuo johdot yhdistänyt ja puristanut ne tällä littiin. Ja mä mittasin tuon vielä tuon startin napin. Se toimii tuohon punaiseen. Tuonne kantahan tuli virta, mutta tänne apikon päähän ei sitten tullut, kun mä tuota metallia koitin ja nuo johdot oli sillä yhdessä. Ja sieltä oli karvat vain lähtenyt, se oli siellä vain puristuksessa, mutta ei siellä ollut noita karvoja ollenkaan. Ja nythän se toimii. Nyt toimii napiste normaalisti. Eli turhaan nyt purkasin kaikki, mutta nyt se toimii. Se ei ollut sen suurempi vika. Mulla on tossa tinattavia. Mä hommasin sellaisia sulatettavia jatkoliittimiä, niin mä varmaan sulataan siihen vain sellaisen tinaliittimen. Tai sitten laitan taas tollasen apikon. Mutta mä paan sen nyt kasahan ja täällä olisi kyllä todella paljon fiksattavaa näissä johdoissa, mutta kun ii, nyt taidaan olla inspiraatiota. Ehkä tämän ohjausvirran, en tee mitään, en varmasti tee. Mä pistän sen kasahan ja menen tonne lumimyräkkähän vähän ajelemaan. Katsotaan saadaan, kun siitä pieni video. Nyt se on kasas ja oli kyllä merkittäviä käynnistysvaikeuksia. Se tulee aina ilmaa tuonne
tai sieltä kohokammion pohjasta pitää yksi ruuvi ottaa pois ja sitä pitää pyörittää ja tartata ja sitten kastuu tulppa ja sitten loppuu akkukin jo. Mutta kyllä se nyt lähti käyntiin. Se ei ihan vielä käynyt. Kyllä se nyt ainakin käy. Nyt se ottaa kiiroksia, ensin se ottaa kiiroksia millään. Anna sen olla siinä hetken laturissa ja mennään vähän pihalle surittelemaan. Panin sen älyttömähän laturihin nyt, kun se akku meni tuossa sahates niin tyhjäksi. Ei ole ketjut lähtenyt ennemmin päältä, mutta nyt lähti ketjut päältä. En tiedä, siellä kaikki niin väläkin, kaikki rattaat ja kaikki heiluu. Se on aivan veturataskin heiluu ja takarata on irti. Ja kaikki on irti, mutta kyllä se nyt toimii. Tai toimii se, mitä toimii. Ei se tulosta ennemmin tehnyt, että rattaat tai ketjut lähtee päältä, vaikka silloin kuinka prääsännyt. Mutta oli niin paljon lunta, ettei se oikein tahdo mennä siellä. Sen verran kumminkin tullut varmaan 10-15 senttiä tuota märkää lunta. Niin. Mutta saipa toimii, niin saa taas pörrät. Katsellaan joskus seuraavilla kerroilla. Hei hei.